Kahtokaa mikä keli täällä. Huhhuhhuh. Tänään on grillaussää. Mutta tiedätkö mikä ongelma? Tuo grilli on aika vanha. Niin mulle tuli semmonen idea, että pitäisikö lähteä vähän kahtelemaan uutta grilliä. Niin tänään on sen päivän aika. Lähdetään käymään tuolla Kourauta Seinäjoelta. On kuullut juttu, että siellä on laadukkaita grillejä. Kannattaa muuten teikin käydä kahtomassa sieltä. Vai mitä se on olempi? Siellä on Suomen parhaat grillit. Näin mulle kerrottiin. Tänään tuli tosiaan Virmalta takki. Niin laitetaan se tuonne Kourautaan päälle. Koska Atrialta tulee parhaat grillaustuotteet. Näin se vaan lempi menne. Mutta joo, tää oli ihan siisti tää meidän Virman takki. Tällä kehtaa lähtee vaikka isompikin juhliin. Mutta nyt lähdetään, otetaan protskut siihen matkan juomaksi. Et sä lempi pääse mukaan hakemaan grilliä. Näet sitten kun mä tuun. Mulle tulee aina palautetta siitä, että kuinka positiivinen mä oon. Niin kuin hyvällä tavalla ihmiset sanoo, että saa hyvää energiaa meikäläisen jutuista, kun meikäläinen on positiivinen. Sitä mä haluan teille jakkaa, koska elämästä pitää nauttia ja näin. Mutta nyt sen verran halusin nauttia, että on kerran tämmönen kevätsää, niin avataan tuo kattoluukku tuosta. Muuten hyvää kevättä kaikille. Tosiaan Kourauta on myös Lapualla, niin sieltäkin löytää hyviä grillejä myös Seinäjoelta. Mennään katsomaan minkälaisia siellä on. Siinä on mainoskin jostakin grillistä. Kyllähän sieltä löytyy semmonen mielekäs grilli. Lähdetään kahtomaan minkälainen löytyy. Mutta jos te tarvitte jotain teidän pihalle, sisälle, niin tässä on semmonen kauppa, että löytyy varmasti kaikille jotain sopiva. Mutta nyt katsotaan, mahtuuko se meikäläisen pemaari. Niin kuin vähän pahoin pelkäsin, niin ei mahtunut pemaariin. Lähdetään vaihtamaan auto. Tää on ne 7 auki, niin hyvin kerkiä vielä. Jaha, täällä on taas näitä meikäläisen puutarvikkeita. Jotkin kun on seurannut tämänkin YouTube-ettamista, niin sehän perustuu aika paljon tähän meikäläiseen taloon ja siihen projekteihin ja rakennushässäköihin, niin täältä on haettu kuule kaikki tavara. Ja tullaan tästä edespäinkin hakemaan, jos on näin hyvä palvelu. Niin saatiin vaan grilli tuotua pihaan. Nyt pitäisi Emilia vaan kantaa se tuon. Riittääköhän sun voimat? Kyllä ne riittää. Ja tuo vanha grilli, niin mulla on jo ehkä ostaja sille. Joo, tämän grillin tosiaan sai semmoisella pienellä yhteistyöllä Kourauvan kanssa. Ihan vaan sen verran sanoa, että maksoin myös itsekin tästä grillistä. Suosittelen muillekin. Lähetään Emilia kassaamaan. Entinen grilli on vähän vielä pölyissä, mutta joo, se on myyty. Työkaveri ostaa sen. Sitten päästään tuon uuden kimppuun. Nyt lähdetään vaan kaupittelemaan niin sanotusti vanha pois, niin pääsee uutta kassaamaan, niin pääsette näkemään, minkälainen grilli on kyseessä. Tämä idea lähti, että minkä takia hommasin uuden grilli on se, että mä Atrian kanssa rupean tekemään yhteistyötä semmoisen grilliherkkuun. Testausvideota tänne YouTuben puolelle ja Instagramiin otan vähän kuvia. Niin sitten työkaverit ehdotti, että tässä voisi olla semmoinen merkki, mikä voisi olla niin kuin pitkäikäinen grilli. Niin nyt lähdetään tutustumaan, että minkälainen homma on kyseessä. Niin hienosti ilta-aurinko paistaa ja täällä se on tuhannessa osassa. Nyt ruvetaan kassailemaan sitten. Tässä voin sanoa, että grillin kanssa missä on aina pikku homma. Montako ihmistä tarvitaan grillin kasvamaan? Ei yhtään. Ei yhtäkkiä, se kassautuu itsestä. Sehän alkaa näyttää pikkuhiljaa grillillä. Huomasin sen ero entisen grilliin, että täällä on kunnon lasku ja se laskee suoraan tuommoisen, minkä pystyy vaihtamaan, niin hiilet. Aika catch. Joo, viehän rilli sinne, minne kuuluu. Ai niin, mua ei tarvi enää nostaa, koska nämä on nämä pikkupyörät täällä. Tää saa myös lukolla. Tää on muuten yksi hieno ominaisuus. Nyt vaan saa työntää. Mahtuukohan se tänne? Melekonen möhkeli. Vähän siinä ja siinä. Katsotaanpa nyt. Nyt ollaan kuule yleensä jännän äärellä. Melekkonen mörssä, niin tosissaan. Tiukalle menni. Saatiin grillipaikoille. Sehän soveltuu tähän aivan täydellisesti. Pitää varmaan Kourauvasta sitten. Nämä on todella vanhoja, mitkä meillä tässä nämä kalusteet on. Nämäkin varmaan uusittain ja todennäköisesti hain Kourauvasta, koska oli sen verran hyvä palvelu. Mutta joo, tulkaapa kahtomaan mitä erikoista tässä on. Tänne päin. Sen verran ihan heti tähän alakuun. Elikkä tässä on tämmönen sytytysnappi. Se toimii patterilla. Se ottaa täältä sen sytytyksen. Se sytyttää. Tuosta laitetaan kaasu päälle. Ihan perusjuttuja. Mutta tästä mä tykkään, tästä ulkoasusta. Tää on todella siisti. Ja sitten toinen juttu. Tää pitää lämmön paljon paremmin,
kuin se entinen. Toki en ole vielä testannut, niin ei tiedä mikä on tulos, mutta kokeillaanpa sytyttää. Mulla ei ole kaasu muuten päällä. Pitää laittaa kaasu päälle. Siitä tein samaa huomion. Että se on kiva. Se on tavallaan tuo renkaiden päällä tuo kaasupullo. Tää pystyy kätevästi siirtelemään vaikka toiselle teranssille. Siihen tuli molemmille puolille tämmöiset pienet suojat. Tähän saa asettua lisää varusteena näihin veppereihin oikeastaan mitään vaan. Tuossa on sitä varten tämmönen luukku, jos tää haluaisi vaikka jonkun jutun. Niitäkin löytyy kouraavasta sitten niitä lisää varusteita ja puistusjuttuja. Mutta joo, katsotaanpa tää juttu läpi. Elikkä täällä on tosi jyrkät laskut alaspäin molemmilta puolilta. Niin se valuttaa se hiilen suoraan tänne. Sitten sä voit vie vaan tämän suoraan kierrätykseen. Minun mielestä aika kätevä systeemi. Niin kuin tästäkin huomaa, miten se laskee ne tuon. Kun entisessä ne jäi semmoiselle levylle tänne alle, niin sitten niitä joutui aina ramppaamaan ja sitten tuli huonosti puisteltua. Minä oikeastaan sen takia koko kesään tykkään grillata, niin kuin aikaisemminkin puhunut, tehdä kaikki ulkona tuotteet, niin tää soveltuu siihen hyvin. Mutta jatketaan esittelyä. Sitten lähdetään tekemään testigrillailut. Välineet on valmiina siellä. Ja täällä löytyy Atrialta sisäville pekonirullat. Aivan herkullinen. Mutta tosiaan tää kansi on posliinimelonoitu. Sama juttu kuin nämä täällä. Mä tossa päivällä vähän grillailin jo, niin. Mutta joo, lähdetään grillaamaan. Sinne se leimahti liekki. Siellä pallaa silinen liekki, jos tästä huomaatte. Sitten laitetaan seuraavaan vähän tehiä. Noin. Nyt heitetään kanat vaan tuonne. Semmonen faktatieto tähän väliin, että noin 2,5 minuuttia mennyt ja lämpötila on tuommoinen. Toki täällä pihallakin aika kuuma keli tänne, mutta on silti nopea. Kohta saa jo ekan kerran kääntää nuo kanat. Tosiaan tää on vähän tämmönen testigrillailu kerta, eli ei oo kun nuo vaan, mutta tehdään sitten kunnolla grillivideoita tänä kesänä. No niin, nyt on grillattu tuotteet valmiiksi. Tähän videon loppu vielä testi maisteleminen. Minkälainen tämmönen uutuus kanapekonirulla sitten maistuu. Spiitsilidippiä on siinä, kurkkua, peruna. Sitten ensipurasu. Erittäin mehukas. 5/5. Tää oli tämmönen nopea iltapala tälle illalle. Nyt tähän loppuun vielä sanotaan sen verran, että tykätkää videosta ja tilatkaa kanava. Nähdään seuraavalla videolla. Sen verran tähän videon loppuun on pakko sanoa, että nyt kun kevät on tulossa, niin huomasin sen, että ihmiset muutkin on aika positiivisella energialla liikenteessä ja se on mukava nähdä. Mutta joo, nähdään seuraavalla videolla.